Morjesta vaan kaikille, nyt pelaan Minecraftia, Minecraft-haastekarttoja. Ja tämän haastekartan nimi on Suomi Adventure. Tervetuloa pelaamaan Suomi Adventurea. Tän teki samat henkilöt kuin ekat, tai ensimmäisen jakson se Finland Adventure. Ja musta tuntuu, että on vähän pidempi. Musta tuntuu sellainen. Mutta eiköhän lähdetä tätä pelaamaan. Seuraa Timantin polkua. Tehän aikana käynyt kehillisellä. Ja tuossa on sänky. Okei, okay, you can sleep at only at night. Täällä varmaan säännöt. Älä riko mitään blokkeja, en pelaa easy. Onkohan mulla easy? Peaceful. Easy. Vähän kusi. Juu, pelaa easy, pidä hauskaa, pidän hauskaa. Niin. Näit haastekarttoja voitte mun laittaa ihan kommentteihin, jos teillä karttaa. Mä otan teihin yhteyttä ja näin poispäin. Nyt parkour ja XD. Op. Noin. Sinnekin piti juosta vaan ja sitten täällä oli vesi. Joo. Sitten mulla on yksi kartta tulossa vielä, semmonen parkour-kenttä. Mä en oo sitä saanut aikaa, mä oon kerran sen kuvannut, mutta siinä vähän kusi noin rekordit, kuvasin uudestaan. Ja sen tulee ehkä yksi tyyppi mukaan. Ja nyt te saatatte nähdä videon alussa intron. Mitä piditte introsta? Intro mulle teki Laksativ420, mun kaveri Jouni. Heitän sen kanavan tonne alas, voitte käydä tsekkaamassa. Ois ihan jees, jos te kävisitte tsekkaamassa sen kanavansa. Ihan uusi kanava, sinne on tullut näitä lolista pieniä videoita. Ne voitte käydä sitä hakemassa, tai katsomassa. Voitte jopa mennä ensin, jos haluatte tehdä pieni raidi, menkää sen ekaan videoon ja kommentoikaa sinne. Tässä voitte kommentoida. Riisi. Ja mä katson kuinka moni oikeesti menee kommentoi sinne. Eikä Laksi420 eka video ja sinne niin kommentteihin riisi. Oh, mä unohdin niitä kyltiä. Labyrintti, okei. Okay. Ja tuolla oli palkinto. Otin vähän timanttia ja kultaa. Mennäs tänne. Tänne. Chesti. Sänky. Varmaan kuin checkpointti. Tänne. Mene alas. Se oli aika nopea läpyrintti, mutta ei haittaa. Mennään alas. Juostaan. Mä en tiedä yhtä, mihin mä tarvitsen sänkyä. Zombi. Ui. Mene syömään, jos on nälkä. Jatka, kun on nälkä. Mitä? Jatka, kun on nälkä. Okei. Okay. Vittu, jos toi creeper tappautuu. Kuolen nyt. Noin. Mäkkäri. Ruot. 0 euroa. Okei. Okay. Ilmainen ruokapäivä. Ota mitä tahdot. Mä otan kuolitkin sit. Ota mitä tahdot. Syödään. Tapetaan sut. Mä haluan sun hengen. Kun mä sanoin, että mä saan ottaa ihan mitä tahansa. Kuule pois. Mä hakkaan sut. Spiderai. Mitä? Timantilisit. Sinne kuoli. Pöytä. Jai. Pikku mäkkäri. Jatko kunnes ui. Ui, creeperi. Se teki muuten reijän tohon. Vähän lisää parkouria. Mä huijasin. Pystyn mä hyppää tonne, pystyn. Sitten tonne. Timantti pois, Spider-Eye pois. Ai, toinen pitää hypätä. Noin, juokse ja... mitä se on? Juokse ja hyppää lopussa. Selvä. Oi, osuttiin. Vielä vähän parkouria. Okei. Okay. Okei. Okay. Oho! Shift, ei kun hyppy ei toiminut. Mitä nyt? Kaikki noi mobit tuottaa mun ilkeästi. No niin. Siinä juostaan. No, varmaa. Alusta. Ah, tästä olisi päässyt. No mitä nyt? Kusen... Onko toi joku 4 hyppy? Oh. Eiku? 1, 2, 3, 4.
No zombit sun muut kattoo mua aika ilkeesti. Mä heitän ruokaa. Miksi sitä hyppää? Noni. Sitten hyppi oho. Hyppi tonne. Ah, se olisi voinut vaan juosta. Noin. Checkpoint. En mä mitään checkpointia tarvii. No voimautta. Voimautta checkpointin. Etsi 15 kultaharkkaa. Okei. Okay. Mulla on 13. Nyt mulla on 16. Mä sinä itseasiassa. Mulla on 21. Mulla on vähän enemmän kultaharkkoja. Aika vaikeas paikkaa. En olisi varmaan ikinä nähnyt noita chestejä. Täällä, aha, tuolla. Vaikka siinä oli, taisi olla 15. En näe mitään. Valitsiako reitti? Joku helpompi reitti, mikä tää nyt on? Armorit. Ja timanttia, en mä oonks ottanut. Muista, että jos suoritat vaikeaan, niin palkinto on helppo. Aha. Vettä. Vähän kusin homman. Siis helppo oli näin helppo. Palkkio. Tommoset. Okei, okay, mennään takaisinpäin. Sitten katsotaan se vaikea. Vaha. Ei hypän. Creeper mennessä äsken räjähtää. Mun on pakko vetää se vaikea läpi. Veikkaat se helppokin. Helppo. Veikkaat se on aika helppo, tämä vaikeakin. Kunhan vaan ei kusis näitä hyppyjä. Mä kuolen varmaan tähän. Joo. Kuolen siihen sitten. Mä on tosi huono hyppäämään. Ja sitten näistä videoista vähän sen verran, että on pitänyt vähän taukoa. Mun pitäisi oikeasti saada nyt taas motivaatio. Mutta. En tiedä yhtään, mitä mä voisin kuvata. Mulla on kaksi pari juttua, mitä mä voisin kuvata. Minecraft 1.8 tuli, että aloittaisiko ihan kokonaan alusta singleplayerin. Se on maa monta kertaa aloittanut singleplayerin. Niinku alusta ja alusta ja alusta. Eikä sitä koskaan tullut yyhtään mitään. Aina ne vajannut kesken. Ja mä ajattelin, että jos mä pelaisin jossain servussa sen 1.8, kun kaikki, aika monessa niinku servussa niinku mappi resetoituu. Niin, et siellä voisi aloittaa ihan sen single playerin. Mut sit taas, kun mä oon, jos mä aloitan jossain servussa sen, tai ainakin kakkukraftissa esim, niin mulla on siellä operankki ja kaikki, niin ei se oo hauskaa. Varmaan. Mitä siellä luki? En mä nyt tiedä, oliko toi nyt niin vaikea. Ei se varmaan vaikea ollu. Mut. Mulla vaan kusi toi hyppy. En mene tonne. Skeletoni. Käy vielä tuolla. Mennään. Valitse oikea reitti. Tuleeko se skeleton tänne? Tulee haastaa. Tapetaan skeleton ensin. Ei tässä muuten tulisi mitään hauskaa, jos tätä skeletoni ei tapeta. Juke. Valitse oikea reitti. Mä oon vasenkätinen. Vasen. Oikea huone. Tap tap tap. Palkkio. Aina sitä joku palkkio. Mä oonks kerran nyt palkkioja. Olet suorittanut tämän mapin. Toivottavasti pidit. Kiitos. Tekee Nikke ja mukana oli myös Juupeli. Eli samat jätkät teki tämän mapin mulle. Kiitos. Oli ihan hauska mappi. Taas sekä vähän lyhyt, mut ei haittaa. Mä pelaan kaikki läpi. Mutta tosi kiitos kun katsoitte. Me nähdään varmaan ensi viikon parissa. On ehkä... mitä se voisi olla? Ehkä en mä tiedä onko se Minecraft. Ehkä Clash of Clans. Mulla on yksi uusi sarja, minkä mä oltan Clash of Clansissa. Clash of Clans Alkeet. Ja sitten mä voisin ehkä aloittaa Boom Bitchin pelaamisen. Katsotaan sitä sitten. Mutta nähdään ensi videossa. Muistakaa mennä kommentoimaan Jounin videoon. Eikä linkki alhaalla. Meitä sen ekaan videoon ja kommentoi sen riisi. Mä katson kuinka teistä aktiivinen oikeasti jaksaa mennä kommentoimaan sinne riisi. Morjesta!